tosiaan Janne Korsimon Ruskon kunnasta täällä Turun kupeessa, pieni kunta. Ja mun esitykseni otsikko oli koulutuksesta osaamisen kehittämiseen, ja mulla ei oikeastaan ole esitys kauhean pitkä, että ihan yhden dian ja sitten näytän ihan livenä, että mitä ratkaisuja me tänne ollaan kehitetty. Ja oikeastaan tässä on se mun tarinani, että miksi se ratkaisu ollaan kehitetty, mikä ollaan kehitetty, jonka mä tuossa sitten muutamassa minuutissa näytän teille. Eli siis havaintohan on se, että esimerkiksi siellä uudet lukutaidot ohjelmassa siellä on valtavasti niitä tavoitteita eri luokka-asteille ilmoitettu, että me ei voida niitä tavoitteita vainolle opettajille niin kuin antaa käteen, että koettakaa selviytyä näistä, vaan meidänkin se ajatus on, että tehdään niille tuhansille tai niille tavoitteille niin valtavasti oppimateriaali valmistamista ne opettajat sitten pystyy toteuttamaan niiden tavoitteiden mukaiset asiat, että kaikki oppilaat saisi tasa-arvoisesti niiden uusien lukutaitojen mukaiset opetukset. Ja meillä on kuntia yli 300, niin ei tässä ole niin kuin yksin mun mielestä mitään järkeä, että meilläkin on pieni kunta ja ei me millään pystytä tekemään niin kuin tuhansia oppimateriaaleja liittyen siihen niihin tavoitteisiin, se on ihan selvä juttu. Ja jos ajatellaan tuommoista, kun tosiaan tämä oli koulutuksesta osaamisen kehittäminen, niin semmoinen perinteinen täydennyskoulutusmalli ei ole meidän mielestä kovinkaan järkevä, koska jos me haluttaisiin antaa ne tavoitteet opettajille ja vaikka oppimateriaaleikin opettajille, niin ne tarvitsisi siihen kuitenkin koulutukseen ja siellä on paljon uusia asioita, opettajille uusia asioita, niin se perinteinen koulutusmalli yksistään varsinkaan ei riitä. Ei riitä rahat eikä aika sen toteuttamiseen. Niin sitten tällainen rakenneosaamisen kehittämiseen, jota me aika pitkäänkin täällä on Ruskolla ja lähikuntien kanssa tehty, niin tarvitaan sellainen, ja tämän mä tässä sitten kohta näytän. Ja se rakenne mahdollistaa myöskin tuon kuntien kanssa yhdessä tekemisen, ja mä korostan sanaa tehdään yhdessä, että ei vaan jaeta, vaan myöskin sitten lähikunnat voi ottaa tämmöisen yhteisen rakenteen käyttöön ja tehdä niitä tavallaan niitä materiaaleja yhteiseen käyttöön yli kuntarajojen. Et mehän tarvitaan niitä osaamiskuvauksia, että uusien lukutaitojen ehkä niinku tiivistettyjä osaamiskuvauksia, me tarvitaan oppimateriaalia, me tarvitaan niitä perinteisiäkin koulutuksia, noita tapahtumia, erilaisia tapahtumia, joissa me voidaan järjestää vaikka sitä tavallaan sitä tuntia etänä, kun nyt kun etänä kaikilla on jo etäjutut tutut, niin se ei ole mikään ongelma enää nykyään. Ja sitten ihan tosiaan tuommoisia oppitunteja. Mä yritän lisätä, häntä ei näkyy. Noin. Ja sitten mä näytän tosiaan livenä, että mitä se rakenne tarkoittaa. Meillä on tällainen palvelu kuin Opentunti, on OPH-rahoituksella tehty joskus, ja se on tosiaan maksuton ja kirjautuminen M-passilla, niin sitä pystyy kaikki kunnat kyllä käyttämään. Ja sitten meillä on tuolla opettajille tällainen opettajien TVT-taitokartta julkaistu. Ja tämän kartan tarkoituksena on se, että me sinne opettajille julkaistaan tavoitteita, että mitä niiden pitäisi osata. Ja sitten täällä tavoitteiden takana on myöskin sitten erilaisia niitä ohjepankkeja niille opettajille. Eli meillä voi olla ihan perinteistä koulutusta, mutta tämän materiaalipalkin tavoitteena on se, että me pystytään sitten niin opettajille kertomaan, että mitä niitä tarvitsisi osata, ja sitten sä voit palata sen koulutuksen jälkeen tänne vielä, ja täällä on aika paljon näitä opiskelumateriaaleja, mitä sitten löytyy tuonne opettajille. Eli nyt kun tuon linkin avaa, niin täältä sitten löytyy tuolta opiskelijaohjeista, niin hyvinkin paljon erilaisia materiaaleja, mistä opettaja pystyy sitten vielä jatkamaan sitä oman osaamisen kehittämistä. Jos mennään tuohon edelliselle sivulle vielä, niin täällä on myöskin tämmöinen osaamismerkkijärjestelmä, eli opettaja voi tänne laittaa vaikka sen koulutuksen jälkeen tai sitten sen omaehtoisen opiskelun jälkeen tai oman osaamisen kehittämisen jälkeen, että miten tämä on mennyt. Ja tämä ei ole tämmöinen asteikko, ei ole sellainen asteikko 1-5, eli ei siinä mitata juurikaan opettajan osaamisen tasoa, vaan sitä, että miltä siitä opettajasta tuntuu, että osaako se riittävästi tai eikö se tarvitse vai haluaisiko se oppia lisää. Ja tämän perusteella sitten on tällaisia yhteenvetoja täältä.
Eli me voidaan täältä meiltäkin ruskulta katsoa opettajan TVT-taitokarttaa, sitä äskeistä karttaa, että mitäs ne opettajat sitten on mieltä. Ja sitten me päästään tänne niin kuin täältä kaivamaan, jos mä painaisin tuosta nappia, niin näkisin nimet, että ketkä tätä tarvitsee tätä koulutusta, ja sitten pystytään järjestämään sitä koulutusta. Eli tämä on se niin kuin idea, että siitä pelkästä koulutuksesta mennään osaamisen kehittämiseen, eli me voidaan tästä sitten niin kuin nähdä, miten se kehittyy. Tuolla tuli joku, mä voin vastata tuonne kysymykseen vaikka tämän jälkeen, kun aikataulu on niin tiivis. Ja sitten meillä on samanlainen kartta myöskin oppilaille, ja itse asiassa tämä, mä sanoisin, että tämä on jopa tärkeämpi kartta, eli tämä on nyt sitten uusi lukutaitoihin tehty vastaava osaamiskuvauskartasto, jossa on myöskin luokiteltu ne uudet lukutaidot sen semmoisen kategorian, siellä on semmoinen yläkategoria, niin niiden mukaisesti nämä uudet lukutaidot. Ja ihan vastaavasti täällä on sitten on oppilaalle kuvaus, ja toki tämä on opettajallekin tärkeä, ihan yhtä lailla kuvaus, opettaja tietää nyt sitten, mitä tällä asialla haetaan, ja täällä on myöskin niitä oppituntisuunnitelmia, eli valmiita suunnitelmia oppilaille ja opettajille, että miten se tunti toteutetaan, eli opettajan ohje, mitä se tarvii se opettajan tehdä, ja sitten oppilaille kanssa ihan tehtäviä, vastauksia, videoita, mitä materiaalia sitten siinä kulloinkin tarvitaan. Ja näiden kummankin kartan idea on oikeastaan se, että kun mä sanoin sitä yhteisestä tekemisestä, niin täällä pystyy tämä kartta voi olla monen kunnan yhteinen. Ja silloin nämä osaamiskuvaukset, me tehdään näiden kuntien kanssa, jos tuossa näkyy, niin Ruskulla yhdessä päivitetään, koska siellä on ihan satoja ja varmaan niin kuin mä sanoisin, että 500 erilaista semmoista sisältöä tuon kartaston sisällä. Ja me pystytään myöskin täältä järjestämään, täällä on tällainen tapahtumatoiminto, eli täältä pystytään järjestämään koulutuksia ja ne tapahtumat näkyy kaikille opettajille, ne pystyy ilmoittautumaan sinne koulutukseen. Tässä on sellainen ilmoittautumisnappi, joka on nyt hävinnyt, koska tämä on tänään, niin se on ilmoittautumisaika loppunut. Ja mä näytän tuosta vielä viimeisenä, että päästään muutkin ääneen, niin viimeisenä sen, että täältä pystyy siis hakemaan, muut kunnat voi hakea niitä meidän kuntien tekemiä osaamiskarttoja tai sitten osaamismerkkejä tai kaikkia suunnitelmia. Että niitä löytyy ihan näin. Jos on riittävät oikeudet tuolla opentuun, niin niitä pystyy myöskin kopioimaan. Eli kaikki materiaalit, mitä täällä on, niin muut kunnat pystyy hyödyntämään niitä niinku heti. Et se ei ole pelkkää jakautumista, se on ehkä enemmänkin, tai jakamista, vaan enemmänkin jakautumista. Et se työ, mitä me täällä tehdään, jakautuu muille ja vastaavasti ne muut kunnat, jotka täällä tekee, niin se jakautuu tavallaan kaikille heti. Tällainen on meidän ratkaisu, että tällä todella nopeasti selitettynä, että täällä nyt hirveästi ehtinyt käymään läpi, että mitä täällä on, mutta tehän voitte nyt sitten ihan opentunti.fi ja katsoa sieltä vaikka Ruskon karttaa ja on siellä muidenkin kaupunkien ja kuntien karttoja, niin sieltä voitte mennä tutustumaan, mitä täältä löytyy ja siihen kannattaa vähän käyttää aikaakin, koska se ei niinku ihan muutamassa hetkessä siitä selviä, että täältä kun klikkailee, niin täältä löytyy hyvin hyvin paljon niitä valmiita oppituntisuunnitelmia, mitä sit pystyy hyödyntämään joko täällä tai sitten ihan tietysti missä tahansa muussa palvelussa. Mutta se raportointi on meille myöskin tärkeä, että tuo yhteenveto, että me pystytään seuraamaan sitä kehittymistä, että ei vaan kouluteta tai ei vaan anneta materiaalia opettajille, vaan sitten pystytään tätä kautta myöskin tukemaan niitä opettajia. Aika paljon koitetaan tukea niitä oppituntien aikana, koska OVTS on kohtuullisen hankala tämän opettajien kouluttamisen suhteen. Eli meillä on tosiaan hanke pyöritty tämän vuoden ajan aivan loistavien kehittäjäopettajien, eli Lappeenrannan kaupunki ja sitten tämä meidän kioski, eli Saimaan mediakeskus, jota itse edustan. Toimitaan siis kasvatus- ja opetustoimen yhteydessä ja ollaan tämä meidän pellepeloton pajat. Kunnia tekijöille, eli meidän projektissa on ihan kentällä olevia oikeita opettajia. Riikka, Jenni, Nina, Annika ja Paalasen Ville, joka on muuten vielä Mestiksen finaaleissa paraikaa painimassa. Ja heidän kanssa ollaan tosiaan sitten tehty ja toimittu tämän lukuvuoden ajan aluksi perehdytty ja sen jälkeen testattu ja toteutettu näitä meidän malleja, mitä ollaan rakennettu. Ja toivottavasti nähdään näitä meidänkin matskuja tuolla Jannen sisällöissä myöhemmin. Periaate meillä on ollut sillä, että meillä on työskentelypäivä kerran kuukaudessa, silloin on varattu sijaiset ja sitten tuntiviikossa oman työn päälle. Eli opettajat on itse omassa työssä, omassa luokassaan testanneet näitä.
asioita, mitä ollaan sitten suunniteltu yhdessä liittyen uudet lukutaidot osaamiskuvauksiin. Ainoa miinus, mikä meidän hankkeessa on, että meillä puuttuu varsinaisesti aineenopettajat, ja nyt tämän loppukevään haaste meillä onkin, että saadaan, siellä on Jennillä enkuopettajaa, Palseville hoitaa isosti kaikkia Joutsenon koulun aineenopettajia, ja sitten Ninalla on Lauritsalan, ja itse tässä Kimpisessä sitten tehdään, mutta se on semmoinen, joka ollaan itse koettu vielä, että siihen tarvittaisiin vielä lisää sitten ehkä mahdollisesti jatkossa apua ja eväitä, että saataisiin myös aineenopettajien järjestelmää ymmärrettyä ja tuettua. Periaate on ollut siis tämä, ja alusta lähtienkin mietittiin, niin se level 1 oli meidän suunnassa, eli ne, jotka eivät ole vielä varsinaisesti digitaalisen oppimisen ja opiskelun aallon harjalla, niin tukea heille positiivisia kokemuksia ensimmäisiin steppeihin, että he innostuvat käyttämään, ottavat opetukseen sekä TVT:tä, ohjelmointia että medialukutaitoa. Ja myös samalla on sitä, että menemme eteenpäin. Ideana oli tosiaan se, että ohjeet ja materiaalit tehdään niin yksinkertaiseksi, että oppilaat pystyvät itse tekemään. Ja sitä kautta me ollaan ajateltu, että myös opettajien on helppo tutustua siihen. Ja tämä on se, mitä on tehty todella paljon. Sitten alusta asti oli se, että nämä kolme ja kaikki osaamiskuvausten kuvaukset on aivan liian isoja, niin kuin sanoi toi Jannekin. Ja sen takia me lähdettiin pilkkomaan. Ja tämä työ on jo valmis. Eli me ollaan tiivistetty sekä TVT-osaaminen, medialukutaito että ohjelmointiosaamiseen jokaiselle opettajalle yhdelle A4:lle. Ja siitä pystyy ne keskeisimmät asiat, mitä me olemme nähneet tärkeimmäksi, niin valoteltu. Ja tämä toimii myös erittäin hyvin Lappeenrannassa meillä arviointikeskusteluissa. Eli pystyy ottamaan siihen oheen ja käymään läpi, että näitä asioita ollaan käyty ja pystyy purkamaan myös vanhemmille sitä opetusta, mitä ollaan tehty. Yksinkertaisuus on meillä se tärkeintä, mutta sitten myös on oppitunteja. Eli sekä TVT:stä, medialukutaidosta että ohjelmoinnista on laadittu selkeitä vinkkejä, ohjeita, koetettu pitää mahdollisimman selkeinä ja sitten meidän tietoturvakäytäntöjen mukaisina nämä meidän vinkit. Materiaalit, mitä löytyy, niin seuraavaksi pompataan tuonne AOE:hen ja sitten meidän omat sivut löytyy saimanmediakeskus.fi ja sitten uudetlukutaidot.fi-sivusto. Eli me ollaan ei olla lähdetty rakentamaan uutta järjestelmää, vaan ollaan tehty enemmänkin olemassa oleville jutuille, miten jaetaan sitä tietoa. En tiedä, kuinka tuttua on AOE kaikille. Tarkoittaa, että kaikki hankkeet olisi pitänyt laittaa sinne. Meidän jutut löytyy helposti, eli Lappeenranta-sanalla. Täältä löytyy meidän materiaalit, ja nämä toimii todella kätevästi materiaalipankkina. Eli me ollaan lähdetty tällä ihan perusjaottelulla ja jakamaan ne tänne. Esimerkiksi toi tieto- ja viestintäteknologinen osaaminen, niin täältä löytyy hyvää työskentelytaitoa. Näitä yksittäisen PDF:n pystyy lataamaan, ottamaan käyttöön julisteen luokkaan tai sitten tekemään isompaa. Se, mihinkä tosiaan toivoisin, ja tiedän myös, että järjestelmän ylläpitäjä toivoo, että mihin tätä käytettäisiin, se yksittäinen opettaja siellä marraskuun harmaudessa, kun miettii, miten hän voi tehdä opetustaan paremmin tai eri tavalla, niin mietitään nyt se marraskuun tiistai, opettaja suunnittelee seuraavaa päivää, on käyty kertotaulu, kertolaskut, kaikki, että miten mä saan ne oppimaan nyt paremmin, niin sitten lähdetään tekemään ihan näinkin yksinkertainen asia, kun pää on jumissa, kirjoitetaan kertolasku ja kas kummaa, tänne on joku tehnyt strematiikkapelin Liinanmaa ESA-yliopistolla. Täältä löytyy erittäin kätevä peli, jossa pääsee vähän liikunnallisemmin, toiminnallisemmin, ehkä jopa oppilaita motivoiden tekemään. Ja tästä saat valmiit materiaalit
ladattua itsellesi tulostettua ja ei muuta kuin opetuskäyntiin. Eli sisältöjä on meitä tullut paljon ja niitä tosiaan toivon, että käytätte ja annatte palautetta ja kehitetään niitä myös edelleen. Ja AOE tai sitten meidän omat verkkosivut on se, millä jaamme ja syksyllä keskitymme sitten täällä Lappeenrannassa myös jakamiseen. Kiitos. Tässähän kaikkein olennaisin asia on juuri tuo, mikä tuossa otsikossa, alaotsikossakin on mainittu, eli kirjastojen valikoimat, painosanalla valikoimat, tiedonlähteet ja tiedonhakuun. Eli aineisto valitaan sen tietosisällön mukaan ja sen tietosisällön luotettavuuden mukaan. Eli se pitää olla luotettavaa ja asiallista materiaalia. Nyt nämähän ei ole tietenkään valmiita niin kuin materiaalia sillä tavalla, että tässä olisi kaikki olisi jotakin oppimateriaalia, kun teillä täällä nätisti näissä edellisissä esityksissä oli. Mutta tässä on sitä aineistoa, plus sitten myöskin meillä on oppimateriaali valikoituna tänne aineiston joukkoon. Kaikki materiaali on kuvailtu. Eli mä näytän tästä näistä uusista ensimmäisen, joka tuosta löytyy, niin katsotaan, mitä täällä on tehty. Otsikko on siinä. Sitten on tämmöinen lyhyt sanallinen kuvaus, jossa kerrotaan sisällöstä. Meillä on julkaisija, joka on tietysti tärkeä tieto, koska se kertoo aika paljon siitä jo sitä painoarvosta, kuka tämän niin sivuston on tuottanut. Sitten on asiasanat, on tuo kategoria ja YKL-luokat. Eli YKL-luokat on tämmöisiä, mitä kirjastossa käytetään aineiston luokittelu, mutta ne on aika monimutkaiset, joten ne on täällä meillä ikään kuin sellaisena omana tietona, jolla me sitten sidotaan kaikki nämä meidän yksittäiset kuvailut ja sivustot tänne meidän tässä vasemmalla näkyvään kategoriarakenteeseen. Näistä kahdesta edellisestä nyt siis seuraa se, että tämä aineisto on sellaista, joka soveltuu lasten, nuorten, koulujen ja tiedonhaussa muuten sellaisten tukea tarvitsevien käyttöön, esimerkiksi jos kielitaito on esteenä. Ja sitten tietenkin erityisesti myös sellaisten henkilöiden käyttö, jotka ei halua niin kuin koko ajan ikään kuin suodattaa pois sitä semmoista huonoa ja semmoista mainosmateriaalia sieltä joukosta ja halutaan vaan sitä tietosisältöä. No nyt ensimmäinen asia, ensimmäinen keino, millä täällä voidaan liikkua, mä menen tuonne ihan takaisin etusivulle, on se, että käydään selailemassa. Ja nythän te näette heti täällä, että meillä on näitä erilaisia aiheita. On myös oppiaineittain merkittävää materiaalia, taiteet, musiikki, kirjallisuus, uskonto, filosofia ja historia. Näistä kaikista aineista tietenkin sitten löytyy, niin aiheista löytyy sitten sopivaa materiaalia eri aineista. Mutta katsotaan tässä niin kun yhdessä tämä kohta työ ja koulu, joka oli tuolla reunalla. Ja nyt tässä me nähdään, että tässä minulla on ensinnäkin tuommoinen ylin kategoria on tämmöinen valikoima, mutta me mennään tästä katsomaan opetusoppi ja oppimateriaalit. Hops, mä painan vielä liian. Oppimateriaalit ja silloin nähdään, että tänne esimerkiksi nyt me ollaan koottu oppimateriaaleja. Siinä on aika iso määrä, 245 osumaa haulle. Ja silloin voidaan miettiä, että okei, nyt tarvitaan pikkusen niin kuin tarkennuksia. Ja silloin katsotaan tähän oikeaan reunaan, jossa lukee tarkenna hakua, josta voidaan sitten joko asiasanalla tarkentaa esimerkiksi matematiikan oppimateriaaleja, tai miinuksella pois tuo, tai vaikka mennä katsomaan julkaisijat ja valita täältä opetushallituksen tuottamia materiaaleja. Ja tällä tavalla voidaan täällä liikkua ja operoida, eli saadaan vähän niin kuin rajat suorittaa materiaaleja pienemmäksi. Sitten tässä yhden pykälän päässä on varhaiskasvatus ja esiopetus, eli tänne on sitten vielä vähän sen niin kuin kuvailtu tällaista aineistoa, joka sopii pienemmille lapsille esiopetuksen käyttöön. Näistä kategorioista on sitten koottu materiaalia ihan erikseen tänne kaikkein alimpana olevaan osaan, joka on oppimateriaalit. Ja tämä on semmoista aineistoa, tämä oppimateriaalit, että kun mä tästä klikkaan, mä pääsen tämmöiseen vähän erinäköiseen paikkaan, tai itse asiassa samannäköiseen, mutta eri lailla rakennettuun kokonaisuuteen. Tämä on koottu
silloin kun alkoi tuo pandemia ja koulut suljettiin ja tuli semmoinen niin kuin kiireellinen tarve saada verkosta löytyvä oppimateriaali, jota on helppo käyttää sitten etäopetuksessa. Eli nämä kaikki aineistot on semmoisia, jotka on tuolla muuallakin. Ne on esimerkiksi sanotaan, että jos mennään vaikka tästä vilkaisemaan tätä historiakohtaa, niin nämä kaikki löytyy nämä materiaalit tuolta historiakategoriasta myöskin, mutta tänne on sitten kerätty näitä ihan oppimateriaaliksi tarkoitettuja, ja sitten myös semmoisia, joista ehkäpä löytyy hyvät lähteet tai käytännöllistä matskua sinne sitten siihen koulun oppitunnin laatimiseen. Tietysti nämä kaikki myös soveltuu myös opiskelijoille ja oppilaille, jotka haluaa tehdä koulutöitä. Eli nämä oli nämä selauksen metodit, ja nyt voitaisiin katsoa sitten vielä haku. Jos esimerkiksi nyt lähdetään tästä meidän perushausta ja ruvetaan katsomaan mediakasvatusaineistoa. Mä alan kirjoittaa tänne mediakasvatus. Silloin mä saan ehdotukseksi tänne laatikkoon alle asiasanat ja sitten linkkejä, jotka alkaa sillä mediakasvatussanalla. Mä klikkaan tuosta mediakasvatuksesta. Ja näin mä saan semmoiset aineistot näkyviin, jotka me ollaan asiasanoteltu toimituksessa sanalla mediakasvatus. Sitten taas voidaan katsoa tähän oikealle reunalle. Ja sieltä voidaan nostaa esimerkiksi vaikka oppimateriaali tai sitten täällä on vaikka sosiaalinen media. Ja nämä on sitten taas sen niin kuin pienempi määrä sitä materiaalia. Tarkka haku antaa sitten vaihtoehdoksi sen, että mä voin itse kirjoittaa tänne sen mediakasvatus ja oppimateriaali. Tai jos mä haluan tehdä niin, että mä haluankin vähän enemmän, mä haluan tarkistaa, että onko mahdollisesti mediakasvatus taikka sitten mediakritiikki sanalla kuvailtua sivustoa. Niin mä, hetkinen, kirjoitin mä nyt väärin vai oikein, se meni. Niin, mä saankin nyt sitten isomman hakutuloksen kuin pelkällä mediakasvatuksella, koska siinä on sitten myöskin nämä mediakritiikillä asiasanotetut sivustot. Heti ensimmäisenä te näette tämmöisen vähän erinäköisen tuloksen. Tämä on tämmöinen kokoelma. Me voidaan katsoa noita kokoelmia sitten vielä. Mutta täällä on nyt sitten tätä linkkimateriaalia edelleen sitten selattavissa ja sieltä voidaan tutkia, että mikä on hyvä ja mikä soveltuu. No, tämä ensimmäinen oli siis kokoelma, eli nyt kun käännetään katse tänne meidän sivun makupalat.fin oikean reunan yläreunaan, niin siinä lukee kokoelmat. No, tämä on sitten tämmöistä meidän toimituksessa kokoelma materiaali. Eli täällä on tällaisia paketteja, joissa on eri näkökulmista katsottu joko ajankohtaisista aiheista, niin kuin tässä nyt on vappu on ajankohtainen, mutta myös Ukraina on varsin ajankohtainen. Ja tai sitten on tämä fakta ja mediakritiikki, josta nyt ehkä aika paljonkin taas on viime aikoina puhuttu ja aivan syystäkin. Eli nyt meillä on semmoisia sivustoja liitetty tähän Ukraina-pakettiin, joita on tuotettu viime aikoina, jotka on vähän eri näkökulmasta. Ne ei ole samalla asiasanalla asiasanotettu ja välttämättä ne ei ole välttämättä samassa luokassa. Eli nämä on tämmöisiä, niin kuin, mikä ikään kuin on valittu tämmöisiä suositeltavia sivustoja. Sanotaan, että esimerkiksi ilmastonmuutospakettia on käytetty paljon. Siinä on ollut aikaa Niina sitten. Okei, siinä on ollut paljon katsottu. Sitten mä hyppään tästä kohdasta pikaisesti pikalinkit, koska siinä on se viimeinen kohta, mitä mä itse asiassa teille haluan näyttää. Ja eli tässä kohdassa näiden uusimpien linkkien alla, pikalinkit, on tämä kohta, missä on lapsille, lastenlaulut, leikit ja niin edelleen. Eli kun tänne mennään, niin tässä on semmoista materiaalia, mitkä on kohderyhmälle lapset. Eli tällä tavalla saatte nopeasti näkyviin aineistoon, mikä soveltuu sitten pienten lasten opetuskäyttöön tai puuhaamiseen lasten kanssa ja sieltä löytyy matskuja. Ja vielä viimeinen homma, missä on teille opastusta ja nimenomaan opettajille ja koululaisille. Tässä on tämmöisiä valmiita hakuja, jotka on luotu Educa-messuilla saatujen toivomusten mukaisesti. Eli tähän on tehty juuri nimenomaan semmoisia hakuja ja hakutuloksia valmiiksi noiden linkkien päähän, mitä on toivottu, että tästä me halutaan materiaalia tuolla koulumaailmassa. Jos haluatte lähettää meille toiveita,
palautteen kautta. Tehdään kokoelmia teille. Jos haluat ehdottaa linkkejä, se on tuolla yläkulmassa oikealla myöskin palautteen vieressä. Ja sitten jos te huomaatte jotakin niin kuin semmoista, mikä ei sovellu, mikä on rikkinäinen linkki, niin jokaisen linkin kohdalla on täällä vielä täällä alareunassa oikealla ilmoita rikkinäinen linkki, josta klikkaamalla voi sitten lähettää semmoisen huomautuksen.